Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Moikka! Kello on 25:09. Onko tää nyt sitten 38 tai jotain? En tiedä. Lähdin Tehatsepistä noin puoli tuntia sitten. Repussa on 4 päivää ruokaa, 3 litraa vettä ja hiki valuu jo nyt. Ja edessä on 2000 jalkaa nousua tällä kantamuksella. Mä unohdin mun pissaliinan hotellille, mutta se on nyt yhdellä toisella vaeltajalla, joka lähti just kaupungista, joten toivottavasti mä saan sen tänään vielä takaisin. Ja hyvä fiilis. Ei ehkä ihan niin innostunut kuin mä olisin toivonut, mutta ehkä se johtuu vaan siitä, että mä unohdin sen pissaliinan, niin se vähän pilasi mun mielialaa, mutta joo, tästä lähtee nyt ylämäki, joten mä lopetan tämän puhumisen tähän ja keskityn tähän kävelemiseen. No niin, ei mun polkunimi ole Deadlift ilman syytä, joten tää oli tästä polulla, niin mä ajattelin nyt, että mä siirrän tän pois tästä polulta. No niin, tuo polku on tyhjä. Moikka! Kello on nyt 6:50. Mä tulin tähän hetki sitten ja pystytin teltan. Tää on tämmönen mäntykangasleirintäalue, tosi mukava, täysin tyyntä. Vähän pelottaa, jos se yltyykin yön aikana, mutta joo, illallinen on tulossa. Illalliseksi on tämmöstä, jos tää nyt tarkentaa. Mutta joo. Mutta niin, 27 mailia muistaakseni taisi tällä päivällä tulla. Meni ihan hyvin, ei mitään ihmeellistä. Pitää kyllä venytellä ja muuta. Pikkasen toi oikea polvi. Mun polvissa on jotain niinku, se ei ole kipua, mutta tuntuu, että ne on jotenkin löysät ja jotenkin semmoset ihmeelliset. Mä en oikein osaa sanoa. Mutta joo. Toivottavasti nukun hyvin. Tarkoitus olisi taas jatkaa aamulla aikaisin. Joten pidemmittä puheitta
39. vai 8. En muista. Niin vaelluspäivä on nyt tässä. Joo, vaikuttaa siltä, että mun ruoka tai toi vesi on valmis ja muuta, niin mä toivotan teille hyvää yötä ja huomenna sitten jatketaan samaan malliin kävelemistä kuten tähänkin asti. Hei! Liikuu! Älä sit! Ohi! Mä en tiedä kuuluuko sinne, mutta mä luulen, että mä tuun hulluksi, mutta tää on tämmösiä ihme jotain kuoriaisia. Pitää tämmöstä ihme kopina ääntä. Kuuluukohan sinne? Semmoista täällä aavikolla. Mä valmistaudun just kiipeämään 300 metriä täällä helteessä tonne päin. Ei se näytä kameralla juuri miltään, mutta ton Nyppylän yli pitäisi mennä ja täällä on joku 30 astetta lämmintä. Pieni tuuli on, joten sen ansiosta mä pystyn täällä kävelemään, mutta eteenpäin. Joo, täällä nukutaan taas Taivassalla Bird Spring Passissa. Ja tuolla ehkä, no ei kyllä näy, koska on niin kirkasta, mutta kohta ehkä näkyy. Tuolla on vettä. Minkä takia mä tulin tänne, koska seuraava vesi on ilmeisesti joskus 20 mailin päässä siellä Walker Passissa. Tai siinä välissä on, mutta ne on tosi hankalia. Joten mä luultavasti kannan aamulla koko 20 mailin vedet. Se on mun hieno varjo. Ja sitten täällä on to introduce yourself. Hello, I'm Lost Boy. Hey. I'm Yeah. And who's laying down there? My friend. She is my best friend. She found me this and returned it to me. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. You're welcome. Joo, mä toivotan teille nyt hyvää yötä, sillä mun pitää vielä tukata ruokaa ja semmoista. Huomenta, se on 41. vaelluspäivä. Mä lähdin 5 tuosta leiristä. Kannussa on 4 litraa vettä. Onneksi ruokaa ei ole enää kauheasti, lounas ja välipaloja. Ja on mulla vähän ekstraa siltä varalta, että Ridgecrestissä ei ole kauhean hyvä valikoima. Mutta lähinnä jotain kanapaketteja. Mutta joo, aamu alkaa tuttuun tapaan vuoren kiipeämisellä. Mä luulen, että tässä menee 1,5 tuntia tän Nyppylän kiipeämiseen. Aurinko nousee taas tuolta mukavasti. Veikkaan, että en taida ehtiä ihan tän vuoren päälle
kun aurinko nousee. Mä en ole ihan varma, mihin aikaan se nyt nousee nykyisin. Mutta joo, nukun aika jees. Pari kertaa heräsin, mutta se on ihan ok. Mä heräsin ilman kelloa itse asiassa 3:55, joten se oli ihan hyvä. Mä syön siis aamiaisen aina leirissä. Siksi mulla kestää vähän aamuisin, mutta se on hyvä tapa myös nesteyttää kehoa. Mutta hiki valuu nyt jo. Mä en edes halus kuvitella, millaista tätä olisi kiivetä päivällä. Mä varmaan luovuttaisin, mä veikkaan. Mutta puhuminen ja kiipeäminen ei ole kauhean hyvä yhdistelmä, joten mä jatkan tätä taapertamista täällä ja palaan sitten myöhemmin. Hiuksetkin menee suuhun. Moikka! Täällä kävellään kohti Walker Passia. 7 mailia taitaa olla jäljellä. Ja mä mietin täällä vaan, että kuinka iso merkitys sillä on, että on hyvin nukuttu yö takana. Koska mä luulen, että mä oon 1 aikaa perillä. Ja mä oon tehnyt jo saman verran maileja. Kun mä eilen tein, mä saavuin perille 6:30. Että toki polkukin vaikuttaa, että tänään on ollut aika helppoa polkua. Suht hyvässä kunnossa. Eilen oli tosi paljon semmoista irtonaista hiekkaa, etenkin ne ylämäät tuntui vaan, että polkee paikallaan. Mutta joo, hyvällä fiiliksellä. Katsotaan, kuinka kauan kestää saada kyyti Ridgecrestiin. Mä ajattelin, että mä liftaan. Mä en jaksa odottaa 3 aikaa, menisi joskus bussi. Katsotaan, jos toi iki tuolta tulisi mun takaa ja sais mut kiinni, niin sitten ei tarvitsisi liftata yksin. Voi olla, että se meni mun ohi, koska mun piti kaivaa kuoppa tässä just ennen yhtä risteystä takaisin tänne polulle. Tuossa oli 2,2 mailia tiekävelyä, mutta oli muuten hyvä, että mä otin ekstra vettä tänään mukaan, koska mä pääsin käyttämään ekaa kertaa mun retkipideitä koko reissun aikana. Vitsit, tää vessapaperi täällä on kyllä älyttömän karheeta. Sanomattakin on varmaan selvää, mitä seurauksia karheella vessapaperilla on. Mutta joo, mä jatkan täällä tätä kävelyä ja hyvällä fiiliksellä ainakin tähän asti. Lounasta sit kaupungissa. Moikka! Se olisi nyt, onko se nyt sit 43. vaelluspäivä? Eilen olisi ollut 42, mutta mä päätin pitää lepopäivän Ridgecrestissä. Eilen aamulla kroppa oli sen oloinen, että tarvii vähän lepoa. Semmonen niinku vaan tosi väsynyt ja pikkasen kolotti paikat, jalat tosi turvonnut ja muuta, niin mä päätin majoittua paikallisen polkuenkelin Pancakesin luona. Ihan sairaan ihana paikka. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä oon jonkun polkuenkelin luona. Mua jännitti pikkasen, mutta tosi mukava paikka. Aamupala, illallinen. Sain kyydin kauppaan ja kaikkea, siis voin suositella tosi lämpimästi. Mutta tänään olisi tarkoitus nyt jatkaa matkaa kohti Kennedy Meadowsia, eteläistä sellaista. Vähän lyhyempi päivä varmaan tänään, seuraavalle vesipaikalle ainakin, tai sitä seuraavalle. Ensimmäisessä on jotain uraania siinä vedessä, niin mä en varmaan sitä halua juoda, mutta Water Tank tulee tänään takaisin polulle. Ja sanotaan näin, että mä oon erittäin iloinen, että mä saan vaeltaa nämä sierrat hänen kanssaan. Tai ainakin osan matkaa, katsotaan kuinka kauan hänellä aika riittää, että miten pitkälle päästään, mutta varmaan ainakin Mammoth Lakeen asti. Eli 2 viikkoa, 3 viikkoa, jotain semmoista. Mutta joo, mä lähden kiipeä täällä taas näitä mäkiä ennen kuin on liian kuuma ja päivittelen sitten fiiliksiä
ehkä myöhemmin. Mä en tosiaan eilen kuvannut yhtään mitään koko lepopäivänä, että mä pyhitin sen lepäämiseen, mutta joo. Pistetään tossua toisen eteen, niin päästään tän nyppylän toiselle puolelle. Water tank is back. And it's falling down here. Moikka, se on nyt 44. vaelluspäivä paketissa. Mä en tänään jaksanut kauheasti kuvata mitään, enkä eilenkään, ja tästä ei tule yhtään mitään sen takia, koska water tank pilaa mun kaikki videot. Niin joo, no niin, nyt tästä tuli tämmönen awkward. Thank you very much. It's not, I'm back. Yeah. Joo, se on tosiaan tullut takaisin. Ja mä en osaa puhua enää kameralle, tän takia mä en kuvaa mitään, koska tästä tulee aina niin kiusallista. Mutta joo, me nukutaan täällä taivasalla. Leiri on tää pystyssä. Ja 8,7 mailia Kennedy Meadowsiin. Kävelen sinne huomenna aamulla. Varmaan jatketaan matkaa myös huomenna sit hiukan ulospäin. Katsotaan nyt. Täällä on joku Memorial Day, joku veteraanijuttu, niin täällä on ihan törkeät bileet joka paikassa, niin me ei kumpikaan oikein haluta mitään ryyppyporukkaa majoittua minkään ryyppyporukan vieressä, niin voi olla, että jatketaan sitten seuraavan leiripaikalle, mutta ainakin käydään suihkussa, syödään, ladataan virtapankit, säädetään vähän varusteita. Mä käyn katsoa, jos mä saisin uuden repun itselleni. Tuossa repussa on olkaviileke alkanut painaa ja sit muutenkin en mä tiedä, mä oon varmaan menettänyt sen verran lihasta mun ylävartalosta, että se ei vaan enää tunnu kauhean hyvälle kantaa edes kevyellä varustuksella. Tänään otin esimerkiksi 400 milligrammaa ibuprofeiinia sen takia. Mutta joo. Mutta. Hyvin on mennyt muuten, ettei mitään valittamista. Ja tänään käveltiin melkein 25 mailia. Ja korkeus... How much did we get elevation gain today? 4,800. Okei, 4800 jalkaa tuli korkeutta kerättyä, mutta mä en osaa suomea enää, joten ehkä mä nyt lopetan tän jaarittelun tähän, niin palaan paremmalla ajalla. Mä tiedän, mä sanon aina, että mä palaan paremmalla ajalla, eikä mulla ole mitään parempaa aikaa, mutta mä haluaisin nyt jotain höpötellä edes teille tähän että miten täällä menee, mutta hyvin menee siis, mutta nyt
illallista ja sitten nukkumaan. Ja... Ei tästä tule yhtään mitään, joten hyvää yötä teille. Palataan huomenna. Okay. Would be your best shots you have on camera, man. No. Filming already? Not right. Yeah. I've interviewed like you're like, okay, buddy. Calm down. They likely say that though. Oh, you recognize that guy? Nobody knows. I think so. Look at it. Bye. I'm here. You didn't ask us for a guest. Yeah, no, I mean, somebody else was injured and was like, No, it's stress, but it's... alright, I don't want to put it in. Slap on doubles and samples, no? What? No. Oh, just wrap my